sääntöjen mukaan minun ei. Että minun ei pitäisi mennä naimisiin. Että tähdet ovat sitä vastaan. Aino Mantsas, majurin rouva Shokin, ruuti paloi, Joel Rinne-komisario itse kärkeen, kolmannen palmuelokuvan lähtö Matti Ranin, murharyhmän päällikkö hyvissä asemissa hänkin, sitten ylietsivä kokki Leo Jokela. Helge Herala, majuri Wadenblick, vauhti päällä. Ja ylietsivä kokki kääntää ensimmäisenä Fennara-filmin uudessa mestarithrillerissä Mika Valtarin käsikirjoitus, Matti Kassilan ohjaus, Tähdet kertovat, komisario. Kotiin siitä! Pese korvasi, kammaat tukkasi, laita hame päällesi ja pidä pyllysi kurissa! Mut mä tahdon, et mut pidätetään! Inspektori! Kotiin siitä! Tai vanan selkää! Salaman nopeita tapahtumia, kokki saa kokeilla keittotaitoa maan ja taivaan välillä. Kiitos. Anteeksi, en juo teitä. Anteeksi. Olen itsekin maalta. Kaikki tällainen kiinnostaa. Silmäilisin vähän ympärilleni, jos... Saanko tulla mukaan? Yksinoikeus minulla. Olen ylihuona päätoimittaja, kehun teitä lehdessä. Ette. Te pääsette huomenna eduskuntaan. Jos me vielä näemme teidät kannoillamme, ammumme arvotta. Älkää helvetissä. Mitä muuta hän teki? Hän harrasti filateliaa. Filateliaa? Oliko lahkolaisia? Postimerkkejä. Totta kai. Miten minä sitä nyt en aikaisemmin huomannut? Palmu, sinun teoriasi on aivan oikea. Minä allekirjoitasin täysin. Nyt vaan pyörät pyörimään täydellä tehollaan. Nyt puuttuu enää vain murhaaja. No poika, älä tunaroi! Kertovien tähtien alle mahtuvat entisten mausteiden lisäksi myös monet uudet. Pimut ja jannutkin pistäytyvät esillä taas ja thrillerin jännitys tiivistyy hetki hetkeltä. Kasiaisia, kos ehtit, hä? Olkaa hyvä poistuva, häiritsitte poliisin työtä. Älä töni, saatana! Me ehti kasiaisia sinäkin! Sinä murhasit Fredrik Nurmerin äidisiltana. Katsokaa, ei sitä koskaan tiedä, millä oksulla se piru istuu. Ensi ilta lähitulevaisuudessa. Tähdet kertovat, komisario Palmu.